Moikka kaikille ja tervetuloa seuraamaan seuraavaksi hieman tarkempaa tietoa etätyöstä, etätyön johtamisesta, mitä ne tarkoittaa, miten niiden avulla rakennetaan entistä parempaa työpaikkaa. Mun nimi on Joni Sarpo, Great Place to Workissa konsulttina, ollut nyt sellaisen 3,5 vuotta. Ja tämän 3,5 vuoden aikana nähnyt kymmeniä organisaatioita, jotka nimenomaan miettinyt ja toteuttanut hyvin onnistuneesti tätä etätyötä, etätyön johtamista ja ehkä kiteytettynä sitä kokonaisuutta lyhyesti, niin se, että siellä on jokaisessa organisaatiossa rakennettu ne omat tavat tehdä sitä, eli ne vaihtelee myös organisaatioittain hyvin paljon. Tervehdys myös minun puolestani, eli nimeni on Sonja Hilvo ja tulen myöskin Great Place to Workista. Mä olen työskennellyt siellä vajaa 4 vuotta ja konsulttinimikkeen lisäksi niin toimin meidän tutkimusyksikön esimiehenä. Ja tänään me tosissaan Jonin kanssa keskustellaan ja käydään läpi etätyön johtamiseen ja hyvän työpaikan rakentamiseen liittyviä asioita. Hyvä, mennään suoraan asiaan. Eli siinä nähdään pari erilaista kuvaa, eli siinä näkyy sekä tämä etätyö että johtamisen näkökulma. Alkuun hieman tarkemmin tästä etätyöstä. Eli etätyö itsessään on lisääntynyt hyvin paljon viime vuosina, tulee varmasti lisääntymään vielä tulevaisuudessa, mutta nimenomaan se, että se paikka, missä tehdään, niin se saattaa hyvinkin tulevaisuudessa olla tämän kuvan mukainen, missä sitä etätyötä tehdään ja kuka tiedä, kuinka pian se tuossa nurkan takana on. Ja samaten tähän etätyöhön liittyy myös hyvin läheisesti se, että sitä saatetaan tehdä hyvin eri tavoin siitä näkökulmasta katsottuna, että osa työntekijöistä saattaa olla lähes koko ajan jossain ihan muualla tekemässä sitä itse työtä kuin siellä fyysisellä toimistolla, työpaikalla. Ja toisaalta sitten jotkut tekee 1-2 kertaa viikkoon, eli siinäkin on jo niitä eroavaisuuksia. Johtamisen näkökulmasta totta kai tärkeää se, että miten me nähdään ne meidän ihmiset, miten me ollaan heille, että me autetaan heitä onnistumaan siinä työssä mahdollisimman hyvin. Yhdessä sitä tehdään ja nimenomaan se ehkä suurin ohje siinä kohtaa, että ollaan ihmisiä ihmisille. Luodaan sitä kautta mahdollisimman hyvät puitteet kaikille sen etätyön osalta. Juurikin näin. Ja sitten ehkä vielä semmoinen lisäys, että se, että onko etätyö juuri meidän organisaatioille se valinta, se paras tapa tehdä työtä, siihen me ei tänään Jonin kanssa puututa. Eli totta kai sitten se, että sopiiko etätyö organisaatiolle, se täytyy erikseen mittaroida ja katsoa, että onko läsnätyö ja etätyö, onko molemmat mahdollisia vai onko niin, että esimerkiksi meidän organisaatiossa niin etätyö esimerkiksi ei siihen välttämättä sovi. Mutta ne on sitten eri asioita ja ne toki täytyy myöskin ottaa huomioon, mutta tänään puhutaan siitä, että kun valinta on etätyö, niin kuin Joni mainitsi, usealla eri tavalla voi etätyötä tehdä, niin miten näitä henkilöitä tulisi johtaa? Hyvä. Alussa vähän meistä, eikö vaan? Kyllä, nimenomaan se, että käydään lyhyesti tätä Great Place to Work-kokonaisuutta, mitä esimerkiksi tämä etätyön johtaminen tarkoittaa myös meidän kontekstissa. Mutta lyhyesti alkuun meistä, eli taustalta löytyy se yli 30 vuoden data, mihin ne parhaat työpaikat rakentuu, mitkä on niitä yhdistäviä tekijöitä, mitä sieltä löytyy. Tällä hetkellä toimitaan lähes 60 maassa, Suomeen tultu 2002, eli nyt helmikuussa kun julkaistiin tuorein Suomen parhaat työpaikat listaus, se oli 17 kerta täällä Suomessa. Viime vuosina Suomessa vuosittain ollaan tutkittu siihen 150-160 organisaation väliin oleva määrä organisaatioita, joissa työskentelee noin 50 000 työntekijää. Ja sitten jos mietitään maailmalta samoja lukuja, niin maailmalla tutkitaan noin 6000 organisaatiota ja sitten näissä organisaatioissa sitten työskentelee jo 10 miljoonaa ihmistä, eli siellä sitten on huimasti enemmän tutkittavia. Kyllä, ja nimenomaan tähän liittyen me ollaan maailman suurin tutkimusorganisaatio, joka tutkii nimenomaan hyviä työpaikkoja, työpaikan laatua ja yrityskulttuuria. Alin pallukka tuolla Työelämä 2020-hanke, ollaan siinä kumppanina ja siihen liittyen me ollaan 5 edellisenä vuotena tehty suomalaisen työelämän tilatutkimusta. Kyllä. No sitten tuossa
asia, josta meidät ehkä parhaiten tunnetaan, eli tämä Suomen parhaat työpaikat -lista, jonka Jonikin tuossa mainitsi. Ja tästä ehkä tärkeimpänä voisi sanoa sen, että kun organisaatioita tutkitaan, niin huolimatta siitä, että mikä on toimiala tai minkä kokoinen organisaatio on, niin työpaikasta voidaan rakentaa hyviä ja menestyviä. Eli meilläkin tuossa listalla on todella paljon erilaisia organisaatioita ja eri toimialoilta. Eli miten rakennetaan parhaita työpaikkoja, mitä siellä on keskiössä? Kyllä, just näin. Ja me määritellään meidän kontekstissa se hyvä työpaikka niin, että me saavutetaan ne meidän organisaation tavoitteet. Me tehdään se yhdessä meidän ihmisten kanssa. Me nautitaan siitä yhteistyöstä niin, että siinä tulee se yhteishenki, tiimityö, jopa perheen omaisuus hyvin läheisesti ilmi ja nimenomaan siinä luottamuksen ilmapiirissä. Meidän näkökulmassa se työntekijä menee siihen keskelle ja hän sitten katsoo sitä kokonaisuutta 3 eri näkövinkkelin kautta. Ja ensimmäisenä nimenomaan sitä, että kuinka hyvin se luottamussuhde toimii työntekijän, hänen esimiehen, johdon välillä. Ja miten sitten, kun siirrytään nimenomaan tähän etätyöhön, kuinka hyvin se toteutuu siinä ja miten me seurataan, ylläpidetään sitä luottamusta, kun me ei enää nähdäkään niin usein esimerkiksi. Totta, ja miten rakennetaan sitten vaikka työntekijöiden tiimin välistä luottamusta, niin se luo myöskin niin kuin omat haasteensa, juuri niin kuin, kun ei nähdä kasvotusten. Kyllä, just näin. Ja siihen liittyen nimenomaan sitten, kun mietitään työn tekemisen näkökulmasta sitä, ylpeyden näkökulmasta, kuinka ylpeitä, no ensimmäisenä me ollaan siitä, mitä me itse saadaan aikaan, onko se kuinka merkityksellistä, mitä me tehdään, mitä me saadaan aikaan, mutta ihan sama juttu, kun mietitään sen tiimin tai firman näkökulmasta, mitä se ylpeys siellä tarkoittaa, mitä me saadaan aikaan, mitä me tehdään, miten me ylläpidetään sitä siinä arjessa, kun osa jengistä on jossain ihan muualla puolet ajasta tai valtaosan ajasta. Kyllä. Eli nimenomaan sieltä sitten niihin mittareisiin, tavoitteisiin, visioon ynnä muuta. Se linkitys äärimmäisen tärkeänä. Ja paljonhan nykyään puhutaan myös työn merkityksellisyydestä, purposeista, niin myöskin sen rakentaminen jokaiselle yksilölle niin nousee myöskin erittäin tärkeäksi asiaksi myöskin etätyön osalta ja sen johtamisen osalta. Just näin. Kun ei enää tavata kasvotusten, niin miten luodaan sitä yhteishenkeä esimerkiksi, niin siinä on myöskin omat haasteensa sitten. Kyllä, nimenomaan se yhteisöllisyys siinä, miten me rakennetaan sitä, kun porukka on hajallaan, ei nähdä säännöllisesti, niin siinä kohtaa pitää hyvinkin, sanotaan luovasti, lähteä miettimään niitä tapoja, että no mitkä palvelee meitä tässä tilanteessa kaikista parhaiten, että tulee se, että mä en jää yksin Kyllä. näiden asioiden kanssa. Mutta tärkeimpänä tosissaan niin työntekijöiden ja johdon välinen luottamus, kun rakennetaan hyviä työpaikkoja, parhaita työpaikkoja, hyvää työyhteisöä ja siellä sitten vuorovaikutussuhteet on keskiössä. Totta kai yritysjohtoa hirveästi kiinnostaa ne talouden tunnusluvut, miltä ne näyttäytyy siellä. Jäävuoren huipulla nähdään se, että no miltä me näytetään organisaatio ulospäin. Miten me esimerkiksi houkutellaan niitä meille parhaiten sopivia tyyppejä töihin. Eli ei pelkästään toi määrä, mikä nähdään siellä, vaan nimenomaan se työnhakijoiden laatu meille parhaiten sopivista tyypeistä. Mutta sen lisäksi, mitä siellä pinnan alapuolella nähdään, on mainittuna kasvua, poissaoloja, vaihtuvuutta. No mennään sitten enemmän sinne etätyöhön. Jätetään hetkeksi toi Suomen parhaat työpaikat. Totta kai koko ajan me puhutaan hyvän työpaikan rakentamisesta, luottamuksen rakentamisesta, mutta mennään tarkemmin siihen, että mitkä on etätyön mahdollisuudet ja minkälaisia hyötyjä sieltä löytyy, mutta myöskin aina kun on hyötyä, niin on se kolikon toinen puoli, eli minkälaisia haasteita muun muassa etätyö tuo itsessään meille johtamisessa, mutta itse etätyön tekijöille myöskin. Katsotaan myös vähän sitä näkökulmaa. Ehkä suurimpana kysymyksenä useasti on se, että silloin kun ollaan etätöissä, niin ei olla töissä. Ja tähän todellakaan ei pidä paikkansa, eli se on eri suuri. Kun ollaan etätöissä, niin ei tarkoita sitä, että ollaan kotona tekemässä jotain kotitöitä, vaan siellä oikeasti tehdään töitä.
Nimenomaan just näin. Meillä on kuitenkin pääsääntöisesti nimettynä ne tietyt ohjeistukset, mikä on se meidän tapa tehdä sitä etätyötä. Ja toisaalta nimenomaan se, että mikä on tärkeää, no se, mitä saadaan aikaiseksi. Juuri Ei näin. se, että minä olen esimerkiksi fyysisesti tietyssä paikassa tavoitettavissa ja paikalla kello 8-16. No sitten vähän listattiin yhdessä noita haasteita, että minkälaisia haasteita yleisesti ottaen etätyöhön liittyy. Ja siellä nyt on listattu muun muassa viestintää ja luottamusta, sitä yhteishengen rakentamista, sitä, ettei välttämättä huomata niitä työntekijän oireiluja vai tämmöisiä stressiä tai sitä, että ollaan palamassa loppuun tai muita. Haluatko avata vähän joitakin kohtia? Kun lähdetään liikkeelle, niin se luottamusviestintä on isossa roolissa kokonaisuuden osalta. Että miten niitä tehdään kokonaisuudella ja saadaan ne toimivaksi. Sieltä tulee just näitä oireiluja, haasteita, miten niihin pystyy taklaamaan, jos näkee sitä omaa porukkaa, niitä yksilöitä, vaan epäsäännöllisesti, niin totta kai. Samaten just tämä stressi, mitä sieltä saattaa nousta, liittyy hyvin läheisesti taas siihen, että no miten ihmisillä on kyky johtaa itseään siinä työssä. Kaikki ei osaa sitä tarpeeksi hyvin, että pystyisi siirtymään, että tekisi etänä töitä alkuun vaikka just sen kerran 2 viikkoon, ehkä jopa kokopäiväisesti, koska me ollaan yksilöitä, me tarvitaan erilaisia tapoja ja jotkut tavat sopii paremmin meille kuin sitten taas toisille. Eli sitä kautta myös pitää se itsensä johtaminen tulla hyvin selkeästi sieltä. Totta kai nimenomaan myös yhteisöllisyyden mainitsit, niin se, että no miten me pidetään totta kai ensimmäisenä siihen tyylillä esimies-työntekijä välillä, mutta nimenomaan se koko työryhmä, tiimi, joiden kanssa me tehdään sitä työtä, että se kommunikointi säilyy ja toimii siinä kokonaisuudessa myös. Mainittiin jo tätä yksilönäkökulmaa hieman, mutta tänä päivänä liittyy hyvin läheisesti myös siihen palautteeseen. Eli samaa palautetta samalla tavalla ei voi lykätä koko ajan kaikille, vaan se pitää myös muotoilla sillä tavalla, että se sopii sille yksilölle. Se auttaa sitä yksilöä näkemään ja kehittymään mahdollisimman hyvin. Ja ehkä tässä juuri, jos saa vähän täydentää, niin se, että millä tavalla esimiehenä opit tuntemaan ne omat sun tiimiläiset silloin, kun he ei ole täällä kasvotusten. Eli myös sit tuolla puhutaan läsnäolosta, eli tavoitettavuudesta, eli minkälaiset säännöt esimiehenä ja tiimin kanssa ollaan luotu, että onko joku tietty kellonaika esimerkiksi, jollain ollaan kaikki tavoitettavissa, tai onko joku päivä viikosta, kun kaikki on toimistolla? Toi on kokonaisuutta. Kaikki noi, mitä edellä mainittu, niin sit liittyy myös siihen, että no miten ihminen itsessään sitoutuu siihen työpaikkaan, työn tekemiseen. Ja jos näitä edellä mainittuja on osattu hoitaa hyvin, niin totta kai se näkyy positiivisena puolena siellä sitoutumisessa. Kyllä. Yksi haaste vielä, mikä nousee selkeästi etätyöstä, kun puhutaan, niin se, että no mitkä on ne mittarit, miten sitä seurataan. Niin siinä vaatii erityisesti sitä tiettyä luovuutta, eri tavalla ajattelua kuin aikaisemmin. No sitten Yhdysvalloissa ollaan tehty tällainen tutkimus. Sen on tehnyt Buffer-niminen organisaatio, ja siellä kysyttiin itse etätyötä tekeviltä, että minkälaisia haasteita he kokee itse sen etätyön tekemisessä. Ja vähän samansuuntaisia, jos ei ihan samanlaisia, niin sieltä nousi. Eli se, että etätyön tekijät saattaa kokea, että he on tosi yksinäisiä, koska he on yksin siellä tekemässä kotona tai kahviloissa tai missä sitten ikinä tekevätkään sitä työtä. Mutta myöskin se, että se kommunikointi tai se yhteistyö, niin se saattaa jäädä aika vähälle, josta sitten koetaan varmasti yksinäisyyttä, mutta ehkä sitä, ettei pystytä ihan välttämättä antamaan sitä omaa panosta siihen yhteiseen tekemiseen. Mutta toki sitten kotona kun töitä tekee, niin sitten voi olla erilaisia häiriöitä ja mainittiin siellä sitten juurikin se, että pysyy motivoituneena, eli että sille työllä on merkitys ja koetaan, että se työ on mielekästä. No sitten kun siirrytään taas siihen kolikon toiseen puoleen, eli niihin hyötyihin, mistä löytyy tänä päivänä jo hyvin paljon dataa, erilaisia tutkimuksia, niin vaikka tuossa määrällisesti on vähemmän mainittu asioita kuin äsken näissä kolikon kääntöpuolissa,
niin täältä löytyy sitten todella merkittäviä, nimenomaan kun lähdetään vaikka rahallisesti katsomaan asioita. Eli isona kokonaisuutena kaikki tutkimukset oikeastaan siinä tuottavuus-tehokkuusnäkökulmassa. Eli ne ihmiset, jotka tekee sitä etätyötä, niin siellä on selkeästi tehokkaampaa ja tuottavampaa se työ kokonaisuudessaan, koska ei tule niin paljon niitä keskeytyksiä. Jos tästä hypätään sitten taas organisaation, puhuit niin kuin säästöistä esimerkiksi, niin nykyään kun ollaan uusia työtiloja lähdetty luomaan, niin ei enää tarkoituksenmukaista ole edes enää, että jokaisella olisi oma istumapaikka. Totta kai näiden lisäksi myös aika, joustavuus hyvin lähellä toinen toisiaan. Kyllä. Mutta otan itse omasta esimerkkinä, että kun asuu Espoon puolella, käy Helsingin keskustassa töissä, suuntaansa menee työmatkaan sellainen 45 minuuttia, puolitoista tuntia päivässä, niin se on aika iso aika, etenkin kun elää niitä elämän ruuhkavuosia, niin se, että sen ajan voisi tehokkaammin käyttää johonkin ihan muuhun kuin se, että matkustaa julkisissa tai käyttää siihen työmatkaan ylipäänsä. Voi tehdä sieltä kotoa, voi tulla välillä toimistolle, voi mennä kahvilaan, voi tehdä asiakkaalla. Paikkoja on, koska yhteydet, työvälineet toimii tänä päivänä tosi hyvin. Ja tämä puoli helpottaa hyvin vahvasti myös sitä työn ja muun elämän tasapainottamista. Kyllä. Esimerkiksi se, että jos pitää lapset hakea koulusta, viedä harrastuksiin, tulee sairastuminen kesken päivän tai mitä se onkaan, niin sitä pystyy helposti tasapainottamaan, että okei, nyt mä menen tohon, mä hoidan sen jälkeen mä jatkan illalla vaan pidempään töitä. Juuri näin. Tai vaikka esimerkkinä tämä tilanne tällä hetkellä, kun emme päässeet sinne paikan päälle, niin nyt ollaan täällä Kalliossa ja tehdään tätä täällä. Eli mahdollistaa todella paljon erilaisia asioita. Just näin. Eli sitten on vielä tämä työnantajan mielikuva. Ja paljon puhutaan siitä, että kun nuorempi sukupolvi, meistäkin nuorempia, tulee töihin, niin odotusarvollisesti on jo se, että työtä pystyy tekemään joustavasti. Ja silloin tämmöinen niin kuin työnantajan mielikuva, että etätyö on mahdollista ja on joustavaa työnteko, niin silloin se alkaa olemaan tosi hyvä mitä mä sanoisin, etu silloin, kun me haetaan parhaita osaajia. Ja kun me tiedetään, että parhaista osaajista on koko aika suurempi pula, niin silloin tämmöinen mahdollisuus, että pystyy tekemään joustavasti etätöitä eri paikoista, jopa eri maista, niin tuo sitten organisaatioille kyllä ehdottomasti sitten niin kuin työnantajan mielikuvan kautta sitten niin kuin etua. Kyllä, se on todella arvokas ja niin se kuin nuo edellä mainitut asiat, niin ne auttaa ihmisiä taas sitoutumaan syvällisemmin siihen organisaatioon, jossa tällä hetkellä työskentelee. Juuri näin. No sitten taas hieman tutkimustuloksia, eli samasta tutkimuksesta kysyttiin myöskin etätyötä tekeviltä, että miten he kokee sen, että mitkä ovat ne edut, joita he kokee saavansa työstä, ja sieltä tuli juurikin näitä samoja asioita. Eli se, että on joustavaa tehdä työtä, pystyy enemmän käyttämään aikaa perheen kanssa, mutta sitten siellä oli juurikin tämä, että mahdollisuus matkustaa. Ja tämä tulee koko aika olemaan niin kuin nuoremman sukupolven asia. Halutaan nähdä maailmaa ja samanaikaisesti sitten tehdä mahdollisesti niitä töitä. Ja myöskin sitten työskentelytilat, varmasti niin kotona kuin sitten siellä työpaikallakin, missä sitten työtilat nykyään on. Mennäänkö tarkemmin johtamiseen? Kyllä, nimenomaan nyt siirrytään enemmän siihen johtamiseen etätyön tekemisen kannalta. Siinä näkyy tämä tutkimuksen 5 dimensiota, vähän avainsanoja siitä, mitä kussakin teemassa sitten tarkemmin puhutaan, mutta nimenomaan se, että mikä on se yhdistävä tekijä siellä kokonaisuuden osalta, Kyllä. on se luottamus. Joo. Miten se toimii, heijastuu kaikkiin näihin, miten sitä sanotaan huomioidaan siinä, eli rakennetaan sitä luottamusta myös koko ajan. Eli jokainen päivä, jokainen tilaisuus on mahdollisuus rakentaa tai murentaa myös sitä luottamusta. Kyllä. Eli jos sitä lähdetään peilaamaan kokonaisuuden kannalta ja aloitetaan siitä ensimmäisestä uskottavuuden dimensiosta, niin siellä nimenomaan totta kai tärkeänä, miten me viestitään niistä asioista, mistä jo puhuttiinkin, mutta sitten jos vähän perkaa syvemmälle sitä viestintää, miten me puhutaan meidän visiosta, tavoitteista, odotuksista,
miten siellä luodaan se yhteinen ymmärrys nimenomaan siinä etätyössä, jotta ihmiset tietää, mitkä on ne odotukset, mitä multa odotetaan, mitkä Kyllä. on ne mun tavoitteet, mitkä on ne organisaation tavoitteet. Ja tämän voisi varmaan sanoa, että tämä on ehkä yksi tärkeimmistä asioista, kun puhutaan etätyön johtamisesta, eli millä tavalla saadaan viestinnällisesti sovittua niistä tavoitteista, mutta se, että jokainen kokee, myös etätyöntekijät, että mennään samaan suuntaan ja jokainen tietää oman työnsä merkityksen ja se, että mikä se oman työn osuus on siinä isossa kuvassa. Kyllä, just näin. Ja siitä päästään hyvinkin luontevasti tähän seuraavaan, eli kunnioituksen puoleen. Eli kun me määritellään, on se sitten niitä yhteisiä tapoja tehdä sitä etätyötä tai mietitään uusia tapoja tehdä työtä ylipäänsä, mitä se ikinä onkaan, kuinka me yhteistyössä tehdään niitä, että se ei ole se esimies siinä, joka sanoo, että nyt tehdään näin, vaan se, että miten me yhdessä rakennetaan se paras meille sopivin tapa kautta tavat tehdä niitä. Ja siinä totta kai tärkeänä se, että miten me myös osoitetaan sitä arvostusta. Kyllä. Miten se näkyy. Eli osallistetaan ihmiset siihen yhteiseen tekemiseen ja silloin myöskin ihmiset paremmin sitoutuu niihin yhteisiin periaatteisiin. Kyllä. Todella tärkeää. Ja nimenomaan tuohon yhteisiin periaatteisiin, kun hyppää siihen kolmanteen teemaan oikeudenmukaisuuteen, että meillä on oikeasti ne samat säännöt. Että se ei ole se, että no niin, tämä on tällainen taiteilijasielu, niin annetaan hänen tehdä, kuten hän itse parhaaksi näkee, vaan se, että ne samat tavat sopii meille kaikille ja niistä pidetään myös huolta. Ja jos nähdään niitä poikkeamia, niin totta kai esimiehen velvollisuus on siinä kohtaa puuttua myös siihen, että hei, me ollaan sovittu yhteisesti, että tämä on se meidän konteksti ja tavat, eikä se, miten nyt on toimittu. Kyllä. Ja sitten niin kun, mun mielestä tämä oli tosi hyvä nosto, koska kuitenkin samanaikaisesti meidän tulee miettiä niitä niin kuin puhuttiin aikaisemmin, niitä yksilöitä ja niitä meidän ihmisiä, tutustua oikeasti niihin meidän tiimiläisiin, että minkälaisia henkilöitä he on ja kun puhutaan palautteenannosta. Ja nimenomaan siitä sitten, että noi oli ne kaikista suurimmat, miten me luodaan arjessa sitä luottamusta kokonaisuudessaan. Totta kai sitten jäljellä meillä on tämä ylpeys-yhteishenki-kaksikko. Ei ole luottamuksen rakentamisen kannalta niin tärkeitä, mutta oleellisia nimenomaan sen kannalta, että okei, mihin me ollaan yhdessä menossa, mitä me yhdessä tehdään ja saadaan aikaiseksi. Kyllä. Ja nimenomaan se, että välillä juhlistetaan, välillä iloitaan onnistumisista yhdessä, eikä sitä, että ollaan vaan yksin siellä jossain omassa poterossa tai vastaavaa. Ja nyt kun mietitään sitten näitä, mitä äsken käytiin läpi näiden kaiken 5 dimension osalta, niin kaikkihan, mitä niissä tehdään, on sitten viestintää tai sitä osallistamista, niin kaikkihan vahvistaa sitä luottamusta niin kuin työntekijöiden, mutta työntekijöiden ja johdon välillä. Eli luottamus on kuitenkin se, mitä kaiken tämän kokonaisuuden mukana niin kuin rakennetaan. Se kaikista tärkein on itse se viestintä. Eli miten me sitä tehdään, ja totta kai tänä päivänä paljon puhutaan avoimuudesta, läpinäkyvyydestä, miten jatkuvasti me hyödynnetään eri kanavia, tapoja viestiä, pitää se viestintä koko ajan pyörimässä. Ja totta kai siinä viestinnässä myös se, että miten me tuodaan enemmän sitä, että me myös arvostetaan toisiamme, sitä työpanosta ja muuta, mitä saadaan aikaiseksi siinä, miten sitä tuodaan esille, on isossa roolissa. Totta kai, kun puhutaan etätyöstä, etätyön johtamisesta, niin nimenomaan se, että meillä pitää olla se yhteinen ymmärrys siitä kokonaisuudesta. Puhutaan me sitten tavoitteista, visiosta, odotuksista tai niistä viestintäkanavista, niin ne pitää olla yhdessä määritelty, laitettuna sinne. Ja samaten myös ihan ne ohjeet, säännöt, miten me sitä käytännössä tehdään, niin se pitää olla yhdessä rakennettu, jotta niistä tulee toimivat, ihmiset sitoutuu niihin, tekee niiden mukaisesti sitä, eikä lähde sooloilemaan. Eli se on taas se osallistaminen, eikö vaan? Kyllä, nimenomaan osallistaminen, yhdessä tekeminen. Ja sitten ehkä vielä, jos miettii tuota viestintää, mitä nyt ei voi ehkä liikaa tässä painottaa, niin kun puhutaan viestinnästä, niin puhutaan myös kaksisuuntaisesta viestinnästä, ettei se jää epäselväksi. Eli myös se, että toki esimiehellä on vastuulla
viestiä monesta asiasta, olla yhteydessä omiin tiimiläisinsä, mutta myöskin se, että se on niin kuin molemmin puolista, että myöskin se, että on myös niin kuin koko tiimin vastuulla viestiä ja olla yhteydessä, että jos vaikka joku työn osa on epäselvä tai ei ole ihan varma, että mihin suuntaan tässä pitäisi mennä, niin myös sitten niin kuin etätyöntekijä itse on yhteydessä omaan esimiehensä. Hyvä. Mutta sitten myös hieman sitä kiteytystä tuohon kokonaisuuteen nimenomaan sen yksilön näkökulman kautta. Eli kun jokainen meistä on yksilö, me nähdään eri tavalla, meitä palvelee erilaiset tavat tehdä sitä työtä, niin meidän pitää myös muistaa nähdä esimiehen johtajan roolissa se ihmisten erilaisuus. Eli meitä ei voi pistää tässä kohdassa nimenomaan sinne yhteen samanlaiseen muottiin, vaan siellä pitää olla, jos siirrytään vaikka palautteeseen tai että palveleeko se etätyö ylipäänsä, mikä se ikinä onkaan sitten siellä, niin pitää nähdä se ihminen yksilönä, Kyllä. kokonaisuutena, eikä vaan silleen, että kaikki on samanlaisia. Juuri näin. Ja sitten kun me ollaan puhuttu tässä luottamuksen merkityksestä ja kuinka tärkeä asia se on, niin luottamushan rakennetaan kuitenkin kahden ihmisen välillä ja parhaiten sitä rakennetaan kasvatusten. On ehdottomasti helpompaa ja vielä lisäyksenä myös se, että me ei saada ihmisistä sitä parasta irti, jos Kyllä. me tungetaan ne siihen samaan muottiin, vaan nimenomaan se, että nähdään se yksilöllisyys siellä, erilaisuus siellä Kyllä. ja huomioidaan se. Esimerkin muodossa palaute. Totta kai se on niin sen jokaisen yksilön näkökulman kautta kuin sitten organisaation näkökulman kautta, jotta kehitytään äärimmäisen tärkeä ja tehokas työkalu. Mutta jos mietitään, hypätään sinne parhaisiin työpaikkoihin, otetaan sieltä esimerkkinä Wunder, joka Suomen parhaiten työpaikkojen joukossa on ollut useamman vuoden, toimii tällä hetkellä 5 eri maassa myös, niin miten heillä on rakennettu tällainen HALI-järjestelmä, eli miten he antaa palautetta, kiittää, kehuu toinen toisiaan hyvin systemaattisesti. Tänä päivänä heitä on noin 130 yhteensä näissä 5 eri maassa, mutta tämä järjestelmä, se toimii järjestelmän mukaisesti. Sä pystyt kännykkäapplikaatiolla käyttämään sitä, antaa sitä palautetta sieltä ja nostamaan esimerkkejä sieltä. Tuo koko ajan sitä, että miten ihmiset on onnistunut. Eli se palaute myös siinä, että se ei ole pelkästään kiinni siitä, mitä se esimies tai johtaja sieltä nostaa ja sanoo, vaan ihan yhtä lailla se, että mitä esimerkiksi minä kollegana annan palautetta toiselle kollegalle, jolloin saadaan siitä vielä voimakkaampi ja toimivampi kokonaisuus. Mennäänkö tähän yhteenvetoon sitten? Aika paljon tullut erilaista asiaa ja mitä sieltä löytyy? Kaiken keskiössä on meidän luottamus. Kyllä, nimenomaan se luottamus ja miten sen avulla pystytään, voisi sanoa, johtaa sitä suoritusta entistä paremmiksi suorituksiksi, totta kai. Eli miten se luottamus mahdollistaa sen kasvun kehittymisen kokonaisuudessaan. Ja sitten varmasti toisena yksilöllisyys, eli tuolla oli, että laita samaan muottiin kaikkea. Eli ymmärretään se, että vaikka meillä on ne samat säännöt, niin kuitenkin jokainen on yksilö ja palautteen antotavat vaihtelevat yksilöittäin. Kuten myös niin kuin muuten johtaminen, eli tutustu niihin työntekijöihin, niihin sun tiimiläisiin, niin silloin se on kaikista helpointa. Kyllä, nimenomaan, ja etätyöstä kun puhutaan, se lopputulos, mitä sieltä saadaan aikaiseksi, se on se tärkein. Ei se, mitataanko aikaa, paikkaa, vaan nimenomaan se lopputulos. Juuri näin. Ja sitten vielä puhuttiin tuosta palautteenannosta, niin se, että palautteenanto on jatkuvaa ja se, että tiedetään millä tavalla palautetta oma tiimiläinen haluaa saada ja millä tavalla sitä antaa. Vaikka tutkitusti sanotaan, että tämmöinen julkinen palaute koetaan kaikista, se muistetaan parhaiten, niin silti se ei välttämättä jollekin henkilölle ole se paras tapa. Eli jollekin voi tuntua ikävältä se, että nostetaan julkisessa tilaisuudessa esille, joten se pitää aina varmistaa ja tuntea ne omat tiimiläisensä. Hienoja, viisaita ihmisiä, joilta tulee todella hyviä ajatuksia, on se sitten mikä teema tahansa, niin pitää muistaa hyödyntää myös se siinä. Kyllä. Ja sitten viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, niin kommunikoi, kommunikoi, kommunikoi. Eli esimiehenä pidetään huolta siitä,
että kommunikointia tapahtuu ja yhdessä ollaan luotu erilaiset säännöt, että mitkä on ne meidän vaikka viikossa tapahtuvat palaverit, onko jotain etätyöntekijöille jotain erityisjuttuja, mutta myöskin se, että muistetaan ottaa ne etätyöntekijät mukaan, että jos päätetään, että pidetäänpä nyt tämmöinen nopea miitinki jostain asiasta, niin muistetaan ottaa myös ne ihmiset sieltä kotitoimistolta mukaan. Tai ainakin annetaan heille aina se mahdollisuus, ei unohdeta ketään. Kyllä, just näin. Muutama tärkeä vinkki vielä loppuun tästä etätyön johtamisesta kokonaisuudessaan. Eli kun on niitä erilaisia tapaamisia, on se, että ollaan järjestetty face-to-face tapaamista, olkoon se sitten Skypen kautta tai puhelimitse, mikä se ikinä onkaan, niin jokainen kohtaaminen itsessään on mahdollisuus rakentaa sitä luottamusta ja osoittaa sitä arvostusta sitä toista kohtaan. Kyllä. Eli ne on äärimmäisen hyvät, mitä on kaikessa toiminnassa hyvä pitää siellä takaraivossa ja tuoda säännöllisesti esille ja tuoda ihmisille esille sitä niin, että ei pidä itsestään selvänä myöskään niitä. Juuri näin. Luokaa ne yhteiset säännöt sille etätyön tekemiselle. Mitkä on ne odotukset? Milloin ollaan esimerkiksi töissä? Onko joku aika, jolloin te olette paikalla? Mutta myöskin se, että millä tavalla sitä työn tekemistä mitataan. Kun ne tulokset merkkaa, niin millä tavalla niitä voidaan mitata? Ja sitten kun ollaan siellä etänä tai osa on etänä, osa ei ole etänä, niin on myös tärkeää määritellä, että no mitkä on ne meidän kommunikointikanavat kautta tavat, mitä kautta me viestitään ja tuodaan eri tietoa. Tänä päivänä enemmänkin ongelma tuntuu olevan se, että kun sitä tietoa tulee joka tuutista niin hirveän paljon, niin se, että no mikä on se relevantti, miten tämä liittyy, niin se, että kun ne määrittelee selkeästi, niin tietää tasan tarkkaan, että okei, tämä liittyy tähän, tämä taas tähän. Just näin. Eli eikö vaan, että mikä kanava tavallaan on mitäkin viestintää varten, mikä on just nopea, näin. Mikä on hidas. Kyllä, onko joku päätöksentekokanava, onko joku keskustelukanava, juuri näin. YMS. Ne on tärkeitä. Tässä kohtaa meiltä iso kiitos teille kuulijoille siellä. Tämä hoidettiin myös tälleen sujuvasti etänä meidän toimesta. Toivottavasti tosta jäi kättä pidempää teille. Meillä oli ainakin ilo kokeilla ja nähdä tällä tavalla toteutettuna Kyllä. myös tätä kokonaisuutta. Ja tosissaan, jos jatkossa tulee mitä tahansa kysyttävää, niin tuossa on meidän yhteystiedot, aina saa olla yhteydessä. Ja ei muuta kuin mukavaa seminaaripäivän jatkoa sinne. Kiitos. Kiitoksia.